tunteet, ihanaa perjantaita. Mä oon lähdössä retkelle. Tässä on mun pakkaus. Mä lähden pyörällä. Ja mä yritän ainakin ensimmäisenä suunnata Lammassaareen. Niin ei tuolla voi ajaa. Tai sit mä oon jossain väärällä puolella tietä, mut nyt mä oon jossain asuinalueen pihassa. Siis ok, mä oon nyt taas täällä Pikkukosken uimarannalla. Mä olin siis täällä eilen. En ois taas uskonut, että tää on näin vaikeeta. Mutta kyllä mä vielä pääsen perille. Ihana tommonen kahvila ravintola tässä kosken rannalla, kosken varrella. Wow! Mun pitää laittaa toi pyörä nyt lukkoon ja sit mä lähden Pitkospuille. Lopulta perille. Kotimatka tulee olemaan taas oma tarinansa, mutta ei murehdita sitä vielä. Näkynyt lampaita. Mä oon siis tullut Kuusiluodon puolelle.
satuin näkemään lampaita. Ne löytyi sitten loppuvaiheessa, kun olin jo ajatellut, että nyt voisin lähteä pikkuhiljaa, niin kävin vielä sitten kiertämässä siellä ja näin lampaita. Jee. Ne rouskutti vaan sitä ruohoa siinä, ei niitä kyllä kiinnostanut ihmiset yhtään. Se on oikea sen. Mäkin olisin tommonen, jos mä olisin lammas. Mut joo, ihanaa. Sitten toivotaan, että pyörä on tallella ja lähdetään seikkailemaan kotia päin.